Kaikki puhuu asiakaskokemuksesta, mutta millä se luodaan? Juu, hoitomallilla. Hyvä tapa muotoilla hoitomalli on pohtia se segmentointipyramidin kautta. Pronssitason asiakkaiden volyymi on pieni, mutta se voi olla erittäin hyväkatteista ja heitä onkin monta. Pronssille pitää antaa hyvää palvelua, mutta mahdollisimman automatisoidusti. Viestisarjat, videot, videokurssit, chatit, webinaarit ovat hyviä keinoja. Hopeatasoa voidaan palvella livenä jo enemmän, he maksavat siitä, mutta kuitenkin sähköinen palvelu on heillekin tosi hyvää. Alat tuottaa sisältöä siihen. Kultatason asiakkaita palvellaan sitten varsin räätälöidysti, mutta heitäkin voi auttaa automaatiolla. Tavallisin virhe on, että pronssia palvellaan liian kalliisti. Laita ihmiset erikoistumaan yhteen hoitomalliin, ettei mene sekaisin. Sitten happotesti. Luoko hoitomalli kasvua? Onko se kannattava? Onko asiakas innostunut? Onko digiä riittävästi? Selvitä se!